Et kehtois tulla tuppoamaan. Tästä nyt voisi mitenkään vaikka rahalla selvitä. Se on tämä auto tästä vietävä hinaamalla, että ajamaan ei ruveta. Mä vielä hinnoamaan. Olkoon tässä sinun ilona, koska oot niin innokas sitä rassoamaan. Roploo vaikka joka ikinen päivä. Turra, mistä sitä tähän hättää autoja ostelemaan? Sehän ei taas minulle kuulu. Ei kai niin kuulu kenellekään. Parempi olisi, jos tämmöiset pysyis siellä vaan korvessa, eikä rynnis ihmisten ilmoille. Ihmisten vastuksiksi. Alaapa. Hit! Minkä teit?